Terve. Lepä on nyt mukavan näköinen kuuranen keli ja aurinkokin vähän kahtellaa tuolta. Mulla on tuommoinen yllätysboksi. Mä tilasin tämän jo vähän niinku joulupaketiksi itselle, vaan en oo vielä joutanna sitä kahtelemaan. Lataki on siellä niinku kuuluukki. Meinasin vähän, että vois käydä autoajelua kuvaamassa. 17 astetta on pakkasta, vaan minä panin sen tuon lämmitysjohon siihen, kun termostaatti ei ole kunnossa. Niin mennään niin kauan ennen kuin ruppee lämmöt nousemaan. Aata. No siinähän se nousi kaasun polokkoa pohjaan. Vaan ensin käyn vähän kahtomassa, mitä on lootassa. Siinä on Monster Uralin kaasuttimet ja tässä on sitten kaasuttimen korjaussarjat. Ukrainasta tilasin tämmöset ja tässä ne nyt on. Joo, siinä on ihan uusia osasia nyt. Tässä tiivisteet ja suuttimet, luistia, kohoja. Se neulaventtiili olla tässä. Tässä on vain semmonen pikkunen puluma, kun kaasarin kylessä lukkoo K63T. Ja sitten paketissa lukkoo, että K65T. Mutta jospa se sen verran olisi yhteen sopiva, että ainakin tuo koho kävisi. Kun sehän se on ongelmana tässä, että minulla vuoti koho ja se oli bensoa täytenä, niin sen takiahan se röpötti käyvä sillä lailla. Ja bensiiniä tuli pakoputkestakin ihan solokennaan silloin kesällä, kun vähän oli sitä ajunäytöstä. Niin. Tiivisteet on ainakin hyvä, kun ne on uudet. Kyllä näissä paljon yhtäläisyyksiä on. Huonompi laatuset on, kun teillä on niitä muovipurseita. Kyllä tämä tarpeeksi paljon samanlainen on, että nämä kääpi tähän. Tuo näyttää tuo kohon neulakki samanlaiselta ja näin suurin piirtein saman pituiselta. Että eiköhän ne sen verran ole samalla kaavalla tehnyt näitä kaasuttimia. Että 6.3 ja 6.5 saattaisi käydä samaa. Taka-akselihan minä olen kanssa siihen hommana uuden ihan. Lataan tassauspyörästöllisen taka-akselin ja siihen levyjarrut. Ja se on sitten toinen juttu se. Tässä minulla on nyt Dnepri. MT10-36.
Tämäkin on 650 kuutioinen. Ja hyvin paljon on samannäköinen tämä moottori kuin siinäkin Uralissa on. Ne vai on eri merkkisiä, vaan ilmeisesti ne on saman kaavan mukaan vähän tehneet näitä. Onhan niissä pieniä eroja, että kaikki osat ei käy yksin, mutta se selviää tässä varmaan talven mittaan ja kesän mittaan. Sehän vain lähti. Olisi tänään panna tuo sisätila lämmitin niin pyörimään, vaan enpä muista mä äsken. Käydään minun drifting centerillä kahtomassa, että onko siellä hankkeen paljon ja minkälainen ajotuntuma on tänään. Siellä se aurinko laskoi, tuommoinen valoilmiö tuli. Lämpömittarissa näyttää siltä, että ei lämmöt nouse vaikka kuinka polettaa. Voi voi. Ei kun ajamaan.